Onhan se hirveetä, kun pienen lapsen isä löydetään tolla tavalla kuolleena. Vaikka ainahan se on traagista, kun läheinen kuolee. Vaikka kysymys olikin sitten Tonista. Ja Jenni taisi ottaa se aika raskaasti. Eikö niillä ollut jotain yhteisiä suunnitelmia? Joo, no mä nyt en niin tarkkaan tiedä niiden suunnitelmista. Mut Camilla, välitä osanotot multa ja Jaanalta. Joo, totta kai. Miten aamu jakselee? Sunhan se pitäisi tietää. Sinähän sen sydämen särjet. No mä haluan silti tietää, mitä sille kuuluu. Se ei vastaa mun puheluihin. No ehkä se ei halua kuulla, mitä tollasella petturilla on sanottavaa. Mä en oo pettänyt sitä. Hei, sulla on paljon vielä opittavaa. Sitä joko ollaan yhden kanssa tai ei olla ollenkaan. Ja mä haluan olla aamun kanssa. En kenenkään muun. No onneksi se asia ei ole enää sun päätettävissä. Lontoosta aamu kyllä löytää jonkun, johon se voi luottaa. Mitä niin Lontoosta? Oi vitsi, mä oon aina halunnut tonne Harvey Nicholsille shoppailee. Teet sä niinku F-Fabissa? No, mua kiinnostaa enemmän tää musaskene. Pääsee kattoo jotain muutakin kuin jotain lasketsuppia. No mene. Se on Kentsu. Aamu, tuo avaa! Näyttää se jo avata. No en tietenkään. Hei! Aiot sä oikeesti lähteä Lontoon? Et avaa. Mä pelkäsin, että sä lähdet sanomat sanaakaan. Ei, mä oon tosi pahoillani, että mä satutin sua. Se ei todellakaan ollut tarkoitus. Mutta et sä voi paeta toiseen maahan ja jättää tätä tähän. Mä voin tehdä ihan mitä mä haluan. Ja just nyt mä haluan vaan mahdollisimman kauas susta. Ai, noin vaan. Et sä kuulu mitä aamu sanoo. Se ei halua sua sen lähelle. Älä sä Koronen puutu tähän. Sä et vaan antaa näin pienen asian pilata meidän juttuun. Mun mielestä tää ei ole mikään pieni asia. Ja meidän juttu on ohi. Lopullisesti. Kun me päästään Lontooseen, niin kyllä me unohdetaan kaiken maailman Kentsut ja Katrit. Kerro, mitä mä saan aamun takaisin. Et vaan anna periksi. Onhan se taktiikka ennenkin toiminut. No ei toimi tällä kertaa. Lontoossa unohtaa saman tien, mitä se mulle merkkaa. Mikäs sua nyt vaivaa? Koko talo rupeaa jossain ihme itsessäili alussa. Mites meidän kahvilaprojekti, onko edistynyt yhtään? No eipä vois tällä hetkellä vähempää kiinnostaa. Mä luulen, että sä oot tosissaan sen kanssa. En oo enää. Mikä tota Kentsua vaivaa? Se on ollut koko päivän kuin myrskyn merkki. No, aamu jätti se. Näinhän se nyt on mitään uutta. Eikö tosiaan niinku olla ja ei olla ja olla ja ei olla ja... Ylempi ja lehti palaa yhteen. Nyt en kyllä menis vannaan. Aamu nimittäin muuttaa ulkomailla. No joo. Anna mulle kahvi mukaan. Jos sä haluat puhua siitä kahvilaomistuksesta, niin mä sanoin jo, mua ei kiinnosta. No siinä sä nyt kuitenkin oot. Jos sä löit mulle luurin korvaa, ei jäänyt paljon vaihtoehtoja. Niin voit sä kertoa, mitä sulla on mielessä? Mulla on muutakin tekemistä. No ensin mä haluan, että sä lopetat ton lapsellisen kiukuttelun. Jos sä haluat saada sen aamun takaisin, sun kannattaa aika tarkkaan kuunnella, mitä mulla on sanottavaa. Jos sä omistaisit baarbaarin, niin aamukin tajuisi, että sä oot varteen otettava mies.
Kahvilastahan te yhdessä haaveilitte. Miten sä oot yhtäkkiä niin kiinnostunut mun ja Aamun suhteesta? No samasta syystä kuin ennenkin. Mä haluaisin sijoittaa suhun, mutta se ei onnistu, että sä itket vaan sen aamusperään. Mä nyt en vaan tällä hetkellä pysty ajattelemaan mitään muuta kuin Aamua. Aamu ei varmasti ajattele sua, jos et se näytä, että sun takia kannattaa jäädä tänne. Mietit yön yli. Mä oon ihan varma, että sä tajuut, että tää on ainoa keino tehdä vaikutus Aamuun. Huomenta. No, joko tunnelmat on korkealla? Ei varsinaisesti. Mä nukun oikeastaan aika huonosti. No ihmekäs, toi jos jännittää. Sentään sun ensimmäisen kirjan julkaisu edessä. Kyllä se nyt oli enimmäkseen Aleksi, joka mua valvotti. Onko musta tuntuu hirveän pahalta, että se lähtee sinne Nakkilaan ennen kuin me on saatu kunnon sovintoa aikaiseksi? No ehkä pieni velimatka tekee Aleksille ihan hyvää. Auttaa ottamaan etäisyyttä asioihin. Ei, kyllä mä puhun sen kanssa. Ei. Toi on kyllä huono ajatus. Miten niin? No jos se alkaa taas heittelee niitä loukkauksia ja pilaa koko tunnelma. Ei, tää on sentään sun suuri päivä. Nautit ankaran uurastuksen hedelmistä. Haluatko sä toisen? No aamuaksi sä vielä mietit. No niin kuin se jotain auttaisi. Mulla on kyllä vielä yksi suunnitelma. Huomenta. Hei, Elina, mä vaan mietin. Oisit sä mitenkään harkita barbaarin myymistä mulle? Johon me puhuttiin tää asia. Mut kun tilanne on nyt toinen. Millä tavalla? No se oli mun ja Aamu yhteinen hanke. Jos sä suostuisit myymään barbaarin mulle, niin Aamu tajus kuinka tosissaan mä oon sen suhteen. Kuvittelet siellä kahvilalla ostavassa Aamun rakkauden? Tai että mä ylipäätään myisin barbaarin sen takia sulle? No mut pakkohan mun on jotain yrittää. Juu, mutta ei mun kustannuksella. Se et vii ihan ite omat sotkus. Kiitos myötätunnosta. Aika tylysti sä kyllä sanoit. Pitäisikö mun sit palkita Ken siitä, että se on pettänyt Aamua? En mä sitä tarkoita. No hyvä. Oot sä miettinyt sitä, mistä mä eilen puhuin? Mä oon jo toiminutkin asian puolesta. Etkä sanonut Elinalle musta mitään. No en tietenkään. Mut Elina ei suostu myymään barbaaria, enkä mä usko, että sillä saa Aamu takaisin. Hei. Toi on nyt ihan väärä asenne. Kaikki on mahdollista, kun vaan tarpeeksi haluu. Moi Aamu. Moi. Ai niin. Mä kuulin susta ja Kenistä. Tosi sääli, kun te olitte niin ihana pari. Joo, niin munkin mielestä. Kunnes selvisi, minkälainen sika se oikeesti on. Mä oon tietenkin ihan sun puolella. Ai. No täytyyhän meidän naisten pitää yhtään. Mutta onhan tommonen ero kuitenkin tosi sääli, kun mä ei ole nähdä teet semmosena onnellisena kahvilaomistajapariskuntana. No kyllä Lonto on nyt aina jo mikä se barbaari voittaa. No totta kai. Ja kyllä sä varmaan sieltäkin saat alan töitä. Ne palkkaa niihin ketjukahviloihin hirveästi ulkomaalaisia. Mä ajattelin lähinnä kyllä hankkia noita maalarihommia. Sais ton työharjoittelukin hoidettua. Joo. Et pääse kauheasti sitten Lontoon antimista nauttimaan. Se on älyttömän kallis kaupunki. Ethän se sillä maalarin palkalla saa, kun just matkakortti ostettu, mutta se on silti varma elämys. Hei, kato tätä. Tässä on kaikki Lontoon klubit ja mitä musaa niillä soitetaan. Joo. Älä nyt intois tukehdu. Siis mä oon innoissani. Käy se vielä haitelle tuon hyypien perään. En todellakaan. Ei tulisi mieleenkään. Moi Aamu. Moi. Saisinko mä aamikupi teetä? No kun
Meillä olisi kohta kyllä alkamassa semmonen yksityistilaisuus. Totta kai sä saat. Ihan hyvin ehtii vielä. Okei. Muistatko, kun haaveiltiin, että saatais barbaari omaksi? Mä oon yrittänyt aktiivisesti unohtaa sen ja kaiken muunkin suhun liittyvän. Ai vaikka Elina näyttäisi vihreät valoa. Ihan se kerran kieltäytyi. Niin, mutta tilanteet vaan muuttuu. No, mä oon onnellinen, ettei se liikuta mua. Kiitti. Mitä sä oikein horiset? Ei Elina ole tätä mestaa myymässä. Ei se vielä ole varmaa. Näit sä aamu ilmeen, kun mä edes vihjasin siihen sulta. Sieltä, kunhan mä saatan mesta itselle, niin aamu ei lähde mulla mihinkään. Moi. Kai me voitais olla edes puheväleissä. Teillä on toisenne. Mihin sä mua tarvit? Nyt ette ala tappelee, ettei Sofia herää. Mä oon tosi pahoillani, että mä mainitsin aamun kuulleen susta ja Katrista. No paljon jeesaa. Voisiks mä auttaa? Voi kuule, sä oot tehnyt jo ihan tarpeeksi. Ken? Mun mielestä voisit nyt lopettaa ton lapsellisen kiukuttelun. Ei ole todellakaan Danielin vika, jos sä oot pettänyt aamua. Ihan niin kuin me oltais palattu Kentsun kanssa takas lähtöruutuun. Just kun alettiin tulla toimeen. Johan sä puhuit sen kanssa. Jos se edelleen syyttää sua turhasta, niin sillä ei voi enää mitään. Mä olisin valmis melkein mihin tahansa, että mä saisin meidän välit taas kuntoon. Camilla. Kentsu, moi. Mä taisin just keksiä, että miten se kahvilajuttu saattaisi onnistua. No, mitä? Danielilla on ihan tajuton morkkis siitä, että se rikkoi mun ja aamun välit. Se tekee ihan mitä tahansa. Eli sä suostuisit taivuttelee Elinan myymään barbari sulle? No sen varaan mä lasken. Ja sä pyörittelet surutta puukkoa veljes haavassa. Mä haluan aamun takaisin. Eikö se ole yhtään epäilytä käyttää veljes noin törkeästi hyväksi? No ei todellakaan, jos mä saan silloin aamujen barbaari itselleen. Sitä paitsi Danin vikahan se oli, että me ylipäätänsä erottiin. Joo, no tietysti tarkoitus pyhittää keinot. Mut silti mä kehottaisin sua eteen aika varovasti. Ettei Elina saa mitään hajuu tästä. No enhän mä voi venailla. Aamu pakkaa jo nyt kamoja Lontoot varten. Toi oli vissiin sun kännykkä. Elina, se tarvii mua geeliä. Ihan kun mulla olisi tarpeeksi tekemistä barbaarin kanssa. No ilman muuta sä meet. Nyt on tosi tärkeää, että sä pidät mahdollisimman hyvät välit Elinaa. Palveluksessanne, arvon rouva. Sä tulit nopeasti. Hyvä. Täällä oli semmonen hulina. Timi hälytti mut jo apua, oli pakko vielä soittaa sullekin. Sitähän varten ystävät on. Mitäs sulla? Hei. Kyllä me tää baaritiski hoidetaan. Hae se mieluummin varastosta siideriä ja köydys tyhjiä laseja. Ai blokkariksi tää tarvittiinkin. No ei mä tästä mihinkään kerrota. Hei, tuo sama pari tölkki maita. Siinä on noin. Loppuillan saattekin pärjätä omillanne. Joku olisi rikkonut tuohon lasi. Hei, joo, tosiaan. Voitko korjata ne väkesiä? Mä oon ollut jo nyt pidempään, kun puhuttiin. Pysyt Timiin. Mulla ei ole nyt aikaa kinata sun kanssa. Ja niin kuin itse sanoit, sitä vartenhan ystävät on.
kun mitenkään olla viheltämättä. Ai, sori. Huomenta. Ja kiitos eilisestä. Eihän mulla mennyt kuin valomerkkiin asti. Mut kyllä sä näit, että me oltais Timinkaan mitenkään pärjätty. Kai sä pääset tänäkin iltana. Ai, et päivän mä raadan barbaarissa, illan geelissä. Yölläks mä teen sovinnon aamun kanssa? Sun yksityiselämä ei saa vaikuttaa työntekoon. Sä olet kuitenkin mun luottohenkilö. Mun mielestä sun pitäisi ymmärtää Kentsunkin tilannetta. Ahaa, no entäs mun tilanne? Mulla on 2 ravintolaa vastuullani. No, elämässä on muutakin kuin työnteko. Ei mun elämässä ainakaan, ei tällä hetkellä. Ai jaa. Anteeksi, en mä tarkoittanut sitä silleen. On vaan ollut niin paljon kiirettä. No, voisit sä hankkia jonkun uuden työntekijän? Jonkun, jolle voi antaa vähän vastuuta. No enkä mä voi kehen tahansa kadunmieheen luottaa. Sen takia Kentsu on niin korvaamaton. Huomenta. Huomenta. Voit sä yhtään paremmin? Ehkä vähän. Vaikka mä näinkin taas sitä painajasta, missä isot miehet ajaa mua jäädä takaa. No tuskin sua kukaan enää uhkaa. Jos vaan pidetään matalaa profiiliä. Toivottavasti sä oot oikeassa. Homma etenee. No tuu sisään. Mä nyt äsken kättä Elinan kanssa ylitöistä. Dani oli heti mun puolella. Kuulostaa hyvältä, mutta ei toi nyt välttämättä vielä tarkoita yhtään mitään. No okei, entäs tää? Mä oon Elina oikea käsi. Se ei voi palkkaa ketään mun tilalle. Ja siitä seuraa. No et se on ihan kuses ilman mua. No tos voisi olla jotain. No niin, näkemiin. Joo, kiitti. Moi moi. Ojala. No en mä nyt tiedä, että mä sun potilaaksi joudun. No ei sille ole mitään estettä. Tuu peremmälle vaan. No katsotaan mitä tästä tulee. Mikäs sua vaivaa? Mä saan unta. Haluatko kertoa siitä vähän tarkemmin? Päivisin mä raidan barbaaris, öisin geelissä, ja kun mä pääsen himaan, niin en mä saa unta. Elikkä työnteosta ja stressistä johtuva univaihe. Ja siitä, että aamu jätti mut. Oot sä ajatellut, mitä sä voisit tehdä sille? No missä välissä mä kerkeen, kun mä oon koko ajan töissä? Jos sä vaan vähennät työntekoa. No Elina pitää mua orjana niin kauan kuin sille sopii. Ja aamu jättää mut taakseen katsomatta. Mä en oikein voi kirjoittaa sulle sairauslomaakaan, kun Elina tarvitsee kaiken mahdollisen avun. No pitääks mun sit käydä viereiselle lääkärille? Kun sulle näyttää Elinan bisnekset olevan tärkeämpi kuin potilaterveys. Hei, ota ihan iisisti. Mä kirjoitan sulle muutaman päivän sairauslomaa, että sä saat asiat järjestykseen. Onks nää tuopit tilattu barbaariin vai tänne? En mä oo varma. Kentsu hoiti noin. Selvittäkää nämä tilaukset keskenänne vielä tämän päivän aikana. No missä vaiheessa? Sä voit aloittaa heti, soita kenelle tulee pari tuntia aikaisemmin. Kuule. Me ei saatu tästä paperista mitään selvää. Sori. Mä en voi nyt kyllä yhtään auttaa. Mulla on kato tällainen paperi. Univaikeuksia ja stressiä. Että sä voit tällaisen takia ottaa sairaslomaa. Haluatko, että mä väsyn niin paljon, että mä en pysty tekemään duunia ollenkaan? Mä en ois halunnut ottaa tätä puheeksi, mutta kai sä muistat, mistä kaikki Markuksen ongelmat alkoi.
Onks mä laittanut sut liian koville? Mulla ei vaan ole töissä ketään, kehen mä voin sun lisäksi luottaa. Se vihjaus Markukseen oli erittäin hyvä veto. No, mutta toivottavasti ei liian julma. Elina valahti ihan kalpeeksi. Höpö. Ui! Älä kuule semmoista murehdi. Joka tapauksessa oot nyt askeleen lähempänä sun päämäärää. No, mikä olisi seuraava askel? Edetään hitaasti. Elina voi olla vähän hyväuskonen, mutta tyhmä se ei oo. Tää erä taisi nyt sit olla tässä. Joo, sä oot ottanut erää jo tonkin kanssa. No älä nyt viitti. Sä tiedät, että Kamilla on mun business-konsultti. Barbari oston suhteen siis. Se kauppa on nyt sit selvä vai? No ei se nyt selvä on, mutta... Meillä on Kamilan kanssa aika saletti suunnitelma. No, onnea yritykselle. Siistimpää vaan ois, jos se olisi meidän yritys. Tää on sun. Ja tää. Eikö? Jokin Kentsun. Onks Kentsu jo pakannut? Miksi olisi ei saanut mihinkään lähdössä? Mä luulen, se lähteä aamun kanssa mukaan Lontooseen. Ei se lähde. Me ei olla enää yhdessä. Mitä tapahtui? Aika paljon kaikkea ikävää. Ja sen takia mä lähdenkin Teemun kanssa sinne Lontooseen ja aloitan siellä uuden elämän. Ilman Kentsuja. Mun teet ilmaisen paitaa. Hei, mitä mausteita sä oot laittanut tähän? Pist karria, inkivääriä ja suolaa. Eikö sun pitäisi olla nukkumassa? No syönnäkö? Ei kun sä tulit just suoraan ruokapöytään. Mä en valitettavasti ehdi, mun pitää lähteä töihin. Justhan sä tulit töistä. Ei. Ja nyt mä menen sinne takaisin. Jonkunhan keninkin iltavuoro on tehtävä. Et sä voi syyttää Kentsua siitä, että se on sairas. No eipä toi kovin sairaalta näytä. Uupumus ei näy välttämättä ulospäin. Eikö? Katsotaanpa miltä minä näytän huomenna, kun mä menen taas aamuvuoroon. Hei, jos sulla on hirveä kaos siellä, niin kyllä mä voin tulla jeesaa. Sä et mene mihinkään, vaan lepäät kunnolla. Se on määräys. Ruisleipää ja salmiakkia ja Hei, en mä jaksa enempää kantaa. Ota nyt vaan tarpeeksi mukaan tätä salmiakkia. Lontoosta sä et löydä tätä mistään. Eiköhän tää riitä. Kai sä tuut kotiin pian käymään ja tankkaamaan lisää varastoja. No kai mekin voidaan joskus mennä käymään siellä. Onpas täällä lepposa tunnelma. No mikä ettei. Munkin asiat alkaa pikkuhiljaa olla tolallaan. Teemu on muuttamassa Lontooseen. Me pakataan taas vähän suomievästä mukaan. Oho, toihan on jännä. Tosi Jaanalle tulee varmaan ihan hirveä ikävä sua. Kyllä mä pärjään. Onhan mulla Ismo. No miten Daniel sit päästi sut tänne? No, mä sanoin, että saunominen. Se rentouttaa varmasti ja tuo unen silmää. Onks Elina ihan finaalissa? No sehän myy kohta vaikka mutsinsa, että se pääsi lepäämään. Eikä silloin aikomustakaan kouluttaa ketään mun tilalle barbariin. Ei se usko, että kukaan noviisi pystyy ottaa sellaista vastuuta. Entäs sun projektin toinen osuus? Eikö sulla vähän kiire? No älä sä nyt siitä huolehdi. Kyllä meitsi tietää, miten aamunpää käännetään. No? Kukas sut päästi sisään? Roosa,
Sillä ehdolla, että me tehtäis sovinto. Taisi tulla turha reissu. Mulla on meinaa pakkaaminen kesken. Meinaat sä ottaa koko omaisuutes mukaan? Eipä tarvitse tulla enää takaisin näkee sun valehtelevaa naamaas. No voit sä katsoa mun valehtelevaa naamaa vielä kerran? Sä näkisit kuinka ikävä mulla on sua. Kuinka paljon mä haluan, että sä jäät tänne näin. Hoitaa yhteistä kahvilaa. Menepä vaikka muualle valehtelemaan. Mä en valehtele. Kamilan avulla mä saan kohta barbaari itselleni. Sun pitää vaan päättää, että haluat sä jakaa sen mun kanssa. Haluat sä barbaarin? Ja haluat sä tätä? Ja kuinka paljon? Karhonen. Kansilta. Mitä Kentsu tää teki? Me vähän juteltiin vaan. Mitä se tällä kertaa valehteli? Että se rakastaa sua ja sä oot sille tärkeintä tässä maailmassa. No itse asiassa just niin se sano. Ja nyt sä uskot sitä. Sä et tunne Kentsuun niin kuin minä. Silloin kun se sanotaan tollas, niin se kyllä tarkoittaa sitä. Sen jätkän puheet on pelkkää sanahelinää. Sun jos kenen se pitäisi tietää. No kato. Mä luulen, että homma meni niin putkeen, että et sä tuut takaisin ollenkaan. Lähet liippos. Benji imutti aamulta melkein jalat alta. Ja mikä parasta? Se imutti takaisin. Oi. Sähän sä sitten osaat käsitellä naisia. No todellakin. Kai sä tajut kuitenkin, että on vasta ensimmäinen vaihe. Tuskin aamu jää Suomeen pelkä yhden suudelman takia. No oisit nähnyt se ilmeen. No silti sun täytyy nyt saada aamu tajuamaan, että se Lontooseen lähtö on kuolleena syntynyt idea. Miksi sä roikut vielä Kentsussa? Mä ainakin tein Katrille hyvin selväksi, että mun perään on turhaa haikailla. Oot sä ihan varma, että sä et halua sitä perääs? Entäs sä teetkin virheen? Niin. Ehkä Katrille ei olisikaan ketään kierroksessa, kun me ollaan menty. Niin, tai ehkä se ei esimerkiksi olisikaan kiinnostunut Kentsusta, kun me ollaan pois tieltä. Hei nuoriso! Haluatteko te katsoa vaikka jonkun filkan? Voisin ostaa vaikka pizzaa. Mitä jos pidettäis läksiäiskekkerit? Kutsutaan Roosa ja sit jotain teidän kavereita ja... Ei tarvi, mulla on vielä aika paljon pakattavaa. Mullakin on hirveästi tekemistä. No, mä ainakin tilaan sen pizzan. Täytyy tehdä syödä jotain. Mä en ole ihan varma, että haluanko mä lähteä sinne Lontooseen. Sä oot ihan uskomaton nainen. Entäs mut ja Kentsu on oikeasti tarkoitettu yhtään? Nyt mä annan vaan periksi näin helpolla. No, koita nyt päättää. Se lento on huomenna. No, joks sulla ja aamulla on kova matkakuume? No aamu ei ehkä lähdekään mukaan. Kentsu on jälleen kerran aivopessyssä. Ei kai aamu Kennin takia aio jäädä Suomeen. Sen jälkeen, mitä se jätkä sille teki. No siltä nyt vähän vaikuttaa. Aamu on varmaa, että Kentsu on se suuri rakkaus. Aamu kyllä ansaitsis parempaa. Moi. Moi. Joo, niinpä niin. Kiva, kun soitit. Mun oli vielä pakko nähdä sut kerran. Sä oot sit päättänyt lähteä. Turhaan niissä menneissä on roikkuu. Ja mulla alkaa uusi elämä Lontoossa. Niin, ja sulla alkaa uusi elämä täällä. Ollahan me okei. Kun mä en halus erota riidoissa. En mäkään. Eikä siitä olisi mitään tullut. Siis jos me oltais muutettu sinne Lontooseen. Olemme kuitenkin niin erilaisia.
Ikävä mulle tulee silti. Muistatko, kun me laulettiin siellä puussa? Mä näin Katri äsken. Mä olisin tietää, onko mä tehnyt oikean ratkaisun. Onko se? Kyllä mä siitä välitän, mutta parempi näin. No, ero teille olisi kuitenkin tullut. No olis tai ei, nyt mä ainakin pystyn keskittyä tähän hetkeen. Tarvii jäädä miettiä, jääkö tänne jotain korvaamatonta. Katri oli kyllä kiva tyttö. Harmi, että se teidän suhde ei kestänyt. Mullekin tulee ikävä sitä. Toivottavasti se tietää, että se on aina tervetullut meille. No, tuleeko sulle ikävä myös Kentsoa? Miten niin? Niin, että onko Kentsukin aina tervetullut teille? Totta kai. No niin varmaan. Te ootte vaan iloisia, kun meillä meni poikki. Ja mä kun luulin, että aamu on päässyt jo Kenin yli. Jukka. Ilkaises näitä. Mun kirja on saanut ihan hirveän hyvät arvostelut. Nämä kaikki lehdet on kehunut sen maasta taivaisiin. Yksi lehti kirjoitti, että tämä on rehellinen selviytymistarina ja taattu menestysteos. Onneksi olkoon. Ja Mailakin hoiti niin, että sen julkaisutilaisuuden tapahtumista ei sitten tullut mitään minnekään. Olisit saman tien kerralla paljastanut kaiken, kun vauhtiin pääsit. Et sä sitä halua. Älä viitti, Jukka. Sun kirjas rikko meidän perheen. Että sen sortin menestysteos. Kuuntele Siana tätä. Maarit Salin kirjoittaa alkoholismista riipaisevan realistisesti ja itseään säästelemättä. Ja sitten täällä. Yksi vuoden parhaita esikoisteoksia. Maarit on saanut kirjastaan loistoarvostelut. Sehän kiva. Kirjoittaako siellä mitään itse tilaisuudesta? Ei täällä ole mitään. Sattuuko siellä sitten jotain erityistä? No ei yhtään mitään. Voin kysyä. Hei, mehän voitais viedä nämä lehdet Maaritille ennen kuin se itse kerkee tulla näitä hakemaan ja voitais samalla onnitella sitä. Mä voin laittaa lapun tuohon ovelle, että ollaan kahvitunnilla. Soitetaan mieluummin onnittelupuhelu. Miten se nyt sulkee kauppaakin sen takia? 1 varttitunti sinne tai tänne. Ei sitä nyt joka päivä pääse onnittelemaan menestyskirjailijaa. Miten sinne nyt rynnätä? Siellä on kuitenkin tupa täynnä vieraita ja kaikkea. No sitä paremmalla syyllä. Maarit on meidän ystävä ja ystävien tulee juhlia yhdessä. Kyllä mä voin sinne sitten mennä yksinkin. No ei. Kyllä mä tuun mukaan. Olit se tosissaan eilen? Mä haluan, että sä jäät Suomeen. Jos mä jäisin Suomeen, niin siihen tarvitaan kyllä joku tosi hyvä syy. Eikö mä antanut sulle eilen hyvät syyt? Susta tulee Barbaari uuden omistajan tärkeä yhteistyökumppani. Ja toivottavasti paljon muutakin. Kun mä en voi enää elää pelkästään sun lupauksisi varassa. Anteeksi antaminen on jo muutenkin tarpeeksi vaikeeta. No, mitä mä sit todistan sen sulle? No ehkä sä et voikaan. Tai sit mä voin. Venä vähän. Moi. Voitko tulla käymään? Ei kun nyt heti. Mä oon varma, että Ken on pian Barbaari-omistaja. Me molemmat halutaan, että sä oot mukaan tässä hankkeessa. Ihan ensin sä voisit huolehtia kahvilan remontista. Mistä te olette varma, että Elina myy koko kahvilaa?
Voisis mä puhua aamun kanssa ihan hetken kahdesta? Mä menen laittaa lisää dödöä. Siis onks totta, että Kentsu on hankkimassa barbaria vaan mun takia? Kentsu on nähnyt ihan hirveästi vaivaa tämän hankkeen eteen ja mä uskon siihen. Mutta sille merkkaa vaan se, että sä jaat tämän kaiken sen kanssa ja nyt jos sä lähet, niin sä et anna sille edes mahdollisuutta. Jos mä jään, niin mä en anna Lontoolle mahdollisuutta. Mä voin aamukokemuksesta sanoa, että sä voit mennä vaikka maailman ääriin löytämättä onnea. Täällä sulla on mies, joka rakastaa sua, työpaikka tiedossa. Sinun ei jättäisi sen lentolipun käyttämättä. No toivottavasti lento ei sitten myöhässä. Haluatko puhua Fajankaan? No mut hei, nähdään sit siinä portilla. Joo, moi. Terkkui Fajalta. Se tulee vastaan kentälle. Se tunnut olevan aika innoissasi tosta muutosta. Mä toisin kuin eräät. Tää ehkä siistiä, mitä meillä on ikinä tapahtunut ja sä vaan murjotat. No, me ollaan ihan erilaisissa elämäntilanteissa. Se koulu on sulle aivan loistava mahdollisuus. Mun elämä on täällä. Siis aiot jäädä Suomeen. Tosi ikävää, että sä joudut muuttaa yksin, mutta mä en voi elää ilman Kentsua. Sä tiedät, mitä mieltä mä oon tästä, mutta en mä voi sun puolesta päättää. Moi, onks Kentsu jo täällä? Se on edelleen sairaslomalla. Sä tulit varmaan hyvästelemään sitä. Teemu kertoo, että teidän lento lähtee illalla. No, itse asiassa mä oon kyllä ajatellut jäädä Suomeen. Kenin takia? No, entäs sitten vaikka jäisinkin? Sä heität hyvän tilaisuuden hukkaan miehen takia, joka petti sua. Me on puhuttu toi asia ihan selväksi. Me tiedän, ettei Kentsu enää tekisi sellaista. Mistä sä sen tiedät? No, meillä on vähän yhteisiä suunnitelmia tulevaisuuden varalle. Sitä paitsi se on muutenkin ihan muuttunut. Kuule, jos mä oon jotain tästä elämästä oppinut, niin sen, että ihmiset ei noin vaan muutu. Jos sä nyt päästät Kenin kuin koiran veräjästä, niin se taatusti pettää sua uudelleen. Kuinka monta kertaa sä oot valmis antamaan sille anteeksi? Otatko mua pakkaa loppuun? Käännän vielä veistä haavassa. Mitähän sä päätit jäädä? Oot sä tullut katuma päälle? No en mä tiedä itekään. Mä tiedän, että Kentsu rakastaa mua, mutta... Mitä jos joku hutsu tosiaan taas haluaa koittaa, että saako se sen sänkyyn? Anteeksi. Kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Mä voin luottaa siihen, että Kentsu pysyisi mulle uskollisena. No mitä Katriina tulee, niin ei kai sulle kummankin puolelta ihan omaa tahtoa. Vielä pahempaa. No en mä sun puolesta voi päättää. Mut näyttää siltä, että sä tiedät, minkälaista suhdetta sä et halua. Arvoi, mitä mä tein tänä aamuna? No? Mä suunnittelin barbaarin uutta sisustusta. Totta kai sä saat tehdä kaikki taiteelliset päätökset. Mä nyt pistin paperille muutama hyvä idea. Kiva. Haluatko lähteä suunnittelemaan heti värejä? En. Koska mä ei kiinnostaa sut typerä kahvilas. Luuletko sä tosiaan, että mä jäisin Suomeen perustaa kahvilan miehen kanssa, joka vettää heti kun silmä välttää? Mut sä sanoit, että jos mä osoitan, että mä oon tosi... No anteeksi, jos mä kiusasin sua väärillä odotuksilla. No, nyt ainakin tiedät, miltä tuntuu, kun lupaukset petetään. Toi on nyt aika kovaa huumori. Mä ainakin nauran Lontoossa vielä pitkään. Eikä tarvi kirjoittaa. Mä en nimittäin isken miehen heti kun ehdin. Jos vaikka sattuisi kohdalle sellainen, joka olisi vaikka aika luotettava. Nyt toi mukana. Ala mennä, mun pitää vielä pakata. Mitä Kentsu täällä teki?
Syökää nyt, kun vielä saatte suomalaista ruokaa. No meinaatko, että tulee ikävä? Ihan varmasti. Ehkä jopa mun keitoksia. Mitä sä aiot tehdä siellä? No mä ajattelin hakea maalarihommia. Älä sit pety, jos et ihan heti saa. Nimittäin Lontoossa saattaa olla maalareet ihan omastakin takaa. No aivan varmaan saat. Vaihan lupasi jeesata. No sepä kiva. Mut muista, että sulla on koti aina täällä, jos et jostain syystä viihdy siellä. Ja mulle ei oo vai? Teillä molemmilla. No kyllä nyt aamu pärjää, jos joku. Milloin teille voi tulla kyläille? No ihan milloin vaan Lontoon yöelämä kiinnostaa. No siinä tapauksessa mä tuun teille jo heti huomenna. No ei me voida mitään hillitöntä bilekeskusta sinne perustaa. Se on se tää Faija vuokraama kämpä. Olispa ihana päästä jonnekin täältä Käpykolosta. No samaa elämää se on maassa kuin maassa. Sitten paitsi mä oon mennyt sinne opiskelemaan enkä bailaa. No niin, tässä on sitä sun salaatti. Kiitti. Ei sit muuta kuin hyvää matkaa. Ai, säkin sit päätit lähteä. No niin kuin sä sanoit, niin pitää ajatella vähän pidemmälle. No, mä välitän Kensusta ihan hirveästi, mutta mä en kestä enää mitään pettämistä. Ootko puhunut Kenin kanssa? Itse asiassa joo. Haukuin se ihan maanrakoon ja väitin, että mä en ikinä aikonutkaan jäädä Suomeen. Joten nyt se voi ihan rauhassa vihata mua, eikä se tarvi elätellä mitään turhia toiveita. Omalla omituisella tavalla sä oot kyllä hyvä ihminen. Jotenkin ei tunnu siltä. Kuule, onnellista eroa ei ole olemassakaan. Sano naistenlehdet mitä vaan. Ja kyllä aika parantaa haavat, jopa sydämestä. Mä kuulin teidän erosta. Otan osa. Se on nyt sitten yleinen uutinen. Aamukerto Barbarissa. Joo, varmaan tosi ylpeänä. Asiahan ei niin kuin mulle kuulu, mutta yksi tapa toipua erosta on alkaa toimimaan. Tehdään esimerkiksi pidempää päivää pari viikkoa. Mä oon sairaslomalla. Pitäisikö sitä harkita uudelleen? Aamu sanoi just, että se ei rakasta mua. Mua ei kiinnosta tehdä töitä. On kai se joskus rakastanut. Se sanoi peruvansa Lontoon matkan sen takia, että se pystyisi loukkaamaan mua enemmän. Joo, mä tiedän, mä oon omat sotkuni aiheuttanut. Mä luulin, että Aamu välittäisi. Kyllä se Aamu sua rakastaa. Se ei vaan kestä pettämistä. Se haukkui sut siksi, että ero olisi sulle helpompi, että sä voisit vihata sitä. Mä en oo saanut kertoa tätä, mutta kun tää on vähän munkin vika. Miten niin? Mä puhuin Aamulle siitä, miten vaikeeta tietyn miestyypin on pitää lupauksiaan, varsinkin jos ne liittyy uskollisuuteen. Kiitos. Kone lähtee just. Hei, kannattaako toi, kun Aamu on kuitenkin tehnyt päätöksensä? Mussukat. Aamu. Launin mutsi päästä sirpään. No niin, onnea matkaa. Ja Teemu, älä ylpisty siellä rokkikoulussa. No en tietenkään. Onhan mulla aamun vetämässä mua takas maan pinnalle. Muistakaa kirjoittaa. Varmasti. Huomiomatkustajat Heikkinen ja Toivonen matkalla Lontoon Capitin Ontaryöltä 29.24 konelähteen.
takas. Mä en petä sua enää koskaan. Rakastan sua. Oot sä okei? En. Haluatko silti lähteä? Haluan. Kukaan ei sanonut, että maailmanvalloitus on helppoa. Eiköhän me selvitä, kun meitä on kaksi. Mä en olisi pystynyt tähän ilman sua. Pää pystyy. 3 tunnin päästä me ollaan Lontoossa.